Mitä tapahtuu, jos tavallista ainetta puristetaan kokoon rajatta? Siis jotain ihan arkipäiväistä esinettä, vaikkapa kännykkää, jalkapalloa tai vaikka kultaharkkoa. Kysymys saattaa kuulostaa lapselliselta, mutta sillä on suora yhteys yhteen hiukkas- ja astrofysiikan kuumimmista avoimista ongelmista. Millaista ainetta neutronitähtien ytimet sisältävät? Voisiko sieltä löytyä jopa kokonaan uusi aineen olomuoto, kvarkkiaine? Ennen näihin kysymyksiin vastaamista lähdetään kuitenkin liikkeelle niissä esiintyvistä käsitteistä. Neutronitähdistä, kvarkkiaineesta ja aivan ensimmäiseksi ihan tavallisesta aineesta. Kuten me kaikki tiedämme, kaikki täällä ympärillämme oleva aine koostuu atomeista. Osa aineista on kaasumaisia, kuten nytkin hengittämämme typen ja hapen sekoitus. Osa veden kaltaisia nesteitä ja osa kiinteässä olomuodossa. Silti riittävän pienillä pituuskaaloilla nämä kaikki systeemit koostuvat atomeista, joissa negatiivisesti varautuneet elektronit kiertävät pientä protoneista ja neutroneista koostuvaa ydintä. Ehkä tärkein ja toisaalta yllättävin asia tavalliseen atomaariseen aineeseen liittyen on kuitenkin se, että atomit ovat kirjaimellisesti tyhjää täynnä. Käytännössä koko atomin massa sijaitsee ytimessä, jonka läpimitta on noin 100 000 kertaa koko atomin läpimittaa pienempi. Hieman toisin ilmaisten ydin vie atomin tilavuudesta siis vain miljoonasosan miljardisosan. 1 ja siihen perään 15 nollaa. Miten kaikesta tästä tyhjästä tilasta voi sitten päästä eroon? Onko olemassa ainetta, jonka tiheys vastaisi yksittäisen atomiytimen tiheyttä? Vastaus tähän kysymykseen on kyllä, mutta tapa, jolla tähän ydinaineeseen päästään, on ehkä yllättävä. Metallikimpalin asettaminen hydrauliseen puristimeen ei vie meitä vielä kovinkaan pitkälle, sillä itse puristinkin koostuu tavallisesta atomaarisesta aineesta. Apuna on sen sijaan kutsuttava painovoima, joka tietyissä eksoottisissa systeemeissä pystyy puristamaan ainetta aina yksittäisten atomiytimien tiheyksiin ja niiden yli. Neutronitähdet ovat lähtöisin supernova-räjähdyksistä, jotka seuraavat kun suurikokoinen tavallinen tähti on käyttänyt vetyvarantonsa loppuun ja tulee elinkaarensa päähän. Supernova-räjähdyksessä suurin osa tähden materiaalista lentää taivaan tuuliin, mutta loppuosa romahtaa gravitaation vaikutuksesta kasaan, joko mustaksi aukoksi tai neutronitähdeksi. Lopputulos riippuu alkuperäisen tähden massasta ja raja-arvona pidetään noin 20 auringon massaa. Tätä raskaammista tähdistä syntyy siis mustia aukkoja, jotka epäilemättä sisältävät kaikkein tiheintä mahdollista ainetta. Ikävä kyllä havaintodataa tämän aineen ominaisuuksista ei kuitenkaan ole saatavilla, koska edes valo ei pääse mustan aukon tapahtumahorisontin takaa pakoon. Hieman kevyempien tähtien kohdalla painovoimaromahduksen lopputuote on kuitenkin jotain muuta, neutronitähti. Niiden sisällä painovoima romahduttaa jopa atomit kasaan, mutta yksittäisten neutronien ja protonien välinen niin sanottu Fermi-repulsio onnistuu pysäyttämään prosessin, jolloin jäljelle jää pieni, mutta valtavan tiheä pallo. Neutronitähdessä neutronit ja protonit ovat pakkautuneet vierekkäin siten, että tähtien keskimääräinen tiheys on yksittäisten atomiytimien tiheyden luokkaa. Neutronitähteä voikin ajatella valtavan kokoisena atomiytimenä, jossa nukleonien lukumäärä ei kuitenkaan ole tavanomainen 1-200, vaan luokkaa 10 potenssiin 57, siis 1 ja 57 nollaa. Neutronitähden halkaisija on noin 25 kilometriä ja se painaa tyypillisesti vajaan 2 auringon verran. Näitä lukuja vastaava tiheys on erityisesti tähtien ytimissä suoraan sanottuna käsittämätön, mutta sitä voi yrittää havainnollistaa eri tavoin. Koko ihmiskunta, siis 8 miljardia ihmistä, pitäisi puristaa yhden sokeripalan sisään saman tiheyden aikaansaamiseksi. Mutta millaista aine neutronitähtien sisällä havaittavan maailmankaikkeuden tiheimmässä paikassa sitten on, ja miksi sitä kannattaa tutkia? Vastaus tähän kysymykseen piilee kenties yllättäen hiukkasfysiikassa, jonka vuorovaikutukset ovat myös neutronitähtiaineen ominaisuuksien takana. Neutronitähtien tiheyksissä kaikista hiukkasvuorovaikutuksista tärkein on vahva ydinvoima, jonka tuntevat protonin ja neutronin rakenneosaiset kvarkit. Sitä välittää fotonin kaltainen, mutta itsekin värivarauksen omaava mittabosoni nimeltä gluoni. Tätä vuorovaikutusta kuvaavaa teoriaa kutsutaan kvanttiväridynamiikaksi tai lyhyesti QCD:ksi. Sen faasidiagramma, joka näyttää teorian ennustamien olomuotojen riippuvuuden lämpötilasta ja tiheydestä, on poikkeuksellisen rikas. Sen rakennetta ei pystytä tänä päivänäkään ratkaisemaan puhtaasti teoreettisen keinoin,
mutta yksi hyvin fundamentaalinen ennuste tehtiin jo 50 vuotta sitten. Hyvin korkeilla lämpötiloilla tai tiheyksillä ydinaineen pitäisi korvautua aivan uudella aineen olomuodolla, kvarkkiaineella. Siinä neutronit ja protonit ovat pusertuneet toistensa sisään ja niiden rakennuspalikat, siis kvarkit ja gluonit, ovat vapautuneet niin kutsutusta värivankeudestaan. Mutta ovatko olosuhteet neutronitähtien ytimissä riittävän äärimmäiset tämän kvarkkiaineen luomiseksi on toistaiseksi avoin kysymys. Neutronitähtien merkitys hiukkasfysiikalle tulee näkyviin siinä, että ne muodostavat parhaan, tai oikeastaan ainoan, laboratorion hyvin tiheän ja melko kylmän 6D-aineen tutkimukselle. Neutronitähtien ytimien kaltaisia tiheyksiä ei pystytä luomaan maan päällä edes lyhyeksi aikaa hiukkaskiihdyttymiä käyttäen. Siksi paras keino saada näistä olosuhteista kokeellista dataa on tutkia neutronitähtien makroskooppisia ominaisuuksia, kuten niiden massoja ja säteitä. Yleisen suhteellisuusteorian lait tarjoavat suoran linkin neutronitähtiaineen termodynaamisten ominaisuuksien ja tähtien niin sanotun massasäderelaation välille. Mittaamalla tähtien ominaisuuksia saamme siis tietoa myös niiden sisältämästä aineesta, minkä ansiosta neutronitähdet todella toimivat hiukkasfysiikan laboratoriona. Itse olen taustaltani teoreettinen hiukkasfyysikko. Minun tutkimusryhmäni tutkii kylmän ja tiheän kvarkkiaineen termodynaamisia ominaisuuksia, missä uskallan sanoa edustavamme alan aivan kirkkainta kansainvälistä kärkeä. Aivan viime vuosina olemme nähneet, että näiden tulosten yhdistäminen uusimpiin neutronitähtihavaintoihin rajoittaa neutronitähtien ytimien ominaisuuksia hyvin voimakkaasti. Itse asiassa jopa niin voimakkaasti, että pystymme nyt erittäin suurella varmuudella kertomaan, millaista ainetta aivan raskaimpienkin neutronitähtien ytimissä piilee. Onko siellä kvarkkiainetta vai ei? Vastauksen tähän kysymykseen kerroin juhlaluennossani Portaanian Suomen lakisalissa 7. joulukuuta 2022 kello 14.45. Lämpimästi tervetuloa.